Moikka kaikille, tervetuloa kanavalle. Hei, pitkästä aikaa mä ajattelin pelata muuta kuin Robloxia ja mä ajattelin, että mä pelasin tätä Stumble Guysia. Mennään tosta heti playhin. Mä vaihoin muuten mun nimen tonne ylös Fubis YTX. Katsotaan, tuliko se nyt tohon pelihahmolle. Mä en oo varma, kohta päästään testaamaan. Niin mä halusin jatkaa tätä. Tää oli mun mielestä tosi kiva tää peli. Tää ei oo ehkä niin vaikea kuin toi Fall Guys peli, mutta kuitenkin ihan tässäkin on, tossa on mun pelihahmo. Voi ei, tää ei vaihtanut tätä nimeä. Eli se on edelleen toi, se on vissiin se, oh no. Se on se sama, mikä mulla oli aikaisemmin, eli toi Player UST5SM PRK. Okei, ei. Niin se on se sama näköjään edelleen. Ja hei, jos sä tykkäät tästä videosta, niin käy ihmeessä laittaa tykkäystä ja käy laittaa tilaukseen kanavaa. Sanon sen nyt tosi hyvässä kohdassa. Nyt tuli pataa kyllä aika kovaa. Okei, ei. Mä yritän löytää jonkun... Mennään tätä sivusta, katsotaan. Mennään tosta keskeltä, katsotaan. Mä yritän mennä... Ei, nyt sieltä tulee. Ei. Nyt tosta mennään, nyt mennään keskeltä. Eikä. Nyt on kiire. Äkkiä. Noniin, jes. Meni se. Okei, no niin, siis tässä oli siis 16, round over, niin 16 pääsi jatkoon. Toi meni tosi hilkulle kyllä nyt. Mutta katsotaan, next up, mikä tulee seuraavana tässä mappi. No on kivoja, on kyllä värikkäitä ja tällaisia niin kuin, tää on tämmönen niin kuin huoleton peli. Okei, mikä? Tile fall, race to finish. Aa, tän mä muistan. Tästä lähtee nää palikat alta. Tää on paha. Tästä pitäis varmaan odottaa, mut nyt mä koklaan sellaista, että mä meen nyt vaan tästä. Okei. Ei, nyt mä... Eikä! Ei! Mä ajattelin, että nyt mä koklaan kylmästä mennä, mut oh no, nyt mä oon vika. Apua. Okei, nyt pitää odottaa. Nyt pitää ihan rauhallisesti. Eli tässä... Hei, mennään näin. Okei, nyt äkkiä. Kahdeksan vaan. No, yes. Okei. Tos pitää olla aika rauhallinen. Niinku jollain lailla. Toki nopeakin pitää olla. Mitähän mä selitän? Okei, mennään seuraavaan. Vähän kuuma jo tulee tässä. Okei, mikäs tää on? Bombardment, don't fall. Okei, eli toi laiva siis pommittaa. No niin. Tässä pitää. Mä pidän liikkeen yllä koko ajan. Täällä on vielä haitakin näköjään. Ei, nyt sieltä tulee pommi, nyt tulee pommi. Eikä. Joo, mulla on tosiaan tää ensimmäinen hahmo, kun mä en oo unlockannut näitä. Mulla ei oo näitä pisteitä tarpeeksi tai sitten noita gemei. Mä en oo ihan varma, mä en muista kummalla niitä piti ostaa, mutta... katsotaan, saataisko me mitään päivitystä tähän näin, että... Se vaatii kyllä, että tässä pärjää vähän pidempään, mutta... Yritetään. Oh no, siellä on yksi, kaksi on mennyt jo. Okei, eli tässä on niinku ideana, että mun pitää olla viimeisien joukossa tai jopa peräti viimeinen. Mä liikun koko ajan nyt. Okei, katsotaan. Jännä juttu, ettei toi päivittänyt muuten nimeä ollenkaan tohon pelaajaan. Mä en tiedä, mitä mun pitää tehdä. Mä kyllä säädin sieltä settingseistä. Ei vitsi. Nyt oli jo lähellä jalka Jalka lähellä vettä. Oh no. Viis on mennyt. Nyt on kaksi jäljellä. Ei kun siis mitä mä selitän. Kolme on jäljellä. Okei, vielä. Nyt on... Tuolla on kovat oltavat tuolla yhdellä pelaajalla. Hän on yksin tuolla. Ei. Oh no. Okei, nyt meitä on kaksi. Mihin mä meen tänne. Okei, sitten. Okei, tässä pitää siis selvitä viimeiseksi. Selvis nytte. Oh, yes! Okei, round over. Katsotaan mitä nyt. Hei, mitä? Mä voitin tän pelin! Mitä?
tämähän meni hyvin. Siis tää oli tää ensimmäinen kerta, kun nyt toka kerran pelasin tätä. Okei, tässä oli varmaan tuuri kyllä nyt mukana. Okei, eli Victory, sit tuli pisteet. Hetkinen, mikä mulla on niinku tilanne? Mulla on 5 on noita rahoja ja sitten gemejä 5. Mikäs tää on? Lucky Wheel. Mä kokeilen tätä. Pyöräytetään. Täällä on joku ilmaispyörä. Tää sopii mulle, kun ei oikein oikeesti missään vaiheessa tätä peliä. Tulis gemejä. Gemejä, joo, yes. 15. Yes. Okei, saaks mä jonkun skinin? Eli mulla on nyt 20 gemiä. Okei, tässä on nyt näitä skinejä, hetkinen. Nää taitaa olla aika kalliita. En mä pysty ostamaan vielä mitään. Mun pitäisi pelaa enempi. Onks tää nyt... Okei. Niin, tää on nyt tämä. Okei. Ei se ota mitään. Lähdetään pelailemaan lisää, että tota... Ei ton skinillä nyt sinällä on väliä. Et pelaaminenhan on se pääasia. Ihan missä vaan pelissä. Katsotaan, mikä tulee seuraavaksi. Mä toivon... Okei, yes, sieltä tuli eri mappi. Icy Heights. Race to finish. Okei, eli tää on joku tällainen jäämappi. Tää on varmaan aika paha. Oh no, tää liuuttaa. Okei, nyt mennään tosta. Ei. Meinas jo, ei. Okei, tässä pitää vähän niinku tällainen slaidisti vetää tälle sivut. Aha, okei, täällä on lumipalloja. Nyt tosta, mä menen tosta. Voiks tästä? Ei. Ei, vie vähän. Nyt, ei. Oh, tää ei loppunutkaan vielä. Mä luulin, että se oli jo loppu. Nyt liuut. Siihen. Yes. Nyt mennään. Okei. Okay. Se loppuliuku oli ihan jees. Okei. Okay. Okei, okay, nyt, joo, round over. Tossa on yksi pelaaja, joka jäi tohon noin niinku tohon maaliviivalle ja sanoi kaikille hi. Se oli hyvä. Okei, seuraavaa mennään. Hän oli mukava tyyppi. Okei, nyt tuli uudelleen tää näin. Ei se mitään. Tää oli kyllä paha. Tää oli kyllä kieltämättä. Katsotaan, nyt ei ehkä ole niin hyvä tuuri kuin edellisellä, mutta yritetään. Oh, hetkinen, mä menen tänne puolelle. Mä en tiedä, mikä tässä olisi joku semmonen jees-taktiikka. Pysyt tietysti varmaan tälleen niinku... Tälleen mahdollisimman... Okei, tää reunakaan auta. Ei kyllä tää... Nää voi tulla vissiin ihan mihin vaan periaatteessa, kun ne rullaa tuot. Ei, nyt mä jäin tälleen... Saarruksiin. Nyt tossa on vieressä, mä hyppäänkin tonne. Mä tänne. Oh, yes, okei. Okay. Se oli nopea ohi. Siin jäi nyt enemmän porukkaa. Okei, okay, no se tietysti riippui siitä, että missä vaiheessa tää tuli tää mappi näköjään, että... Mennään seuraavaan. Okei, okay, mikäs tää on? Tätä mä en oo ikinä testannut. Honey drop, don't fall. Okei, okay, tää on tämmönen, että tässä pitää juosta mahdollisimman kauan näissä kennoissa. Eli... Oh no, nyt jo tippuu alta noi... Pystyis mä niinku... Ei, nyt mun pitää päästä jo... Olisiko tohon voinut jäädä seisoo ton puun luokse? Ei, nyt mä tipuin. Nyt mä yritän vaan vetää semmoista niinku suoraa. Tai tämmöstä siksakkiä oikeestaan. Katsotaan. Ei, nyt loppuu. Kennot loppuu. Ai. Ei, nyt mä jään kiinni tohon noin. Ei, mitä nyt? Mitä ihmettä? Tää lähti liukumaan itsestään. Mitä? Painoinko mä jotain? Round over, katsotaan. Tää ei mennyt hyvin nyt, mutta eliminoiti. Hei! Okei, sieltä tuli. Hän voitti pelin. Mennään heti seuraavaa. Pivot push. Okei, tää on joku. Okei. Nyt lähtee. Mulla on hirveä drive päällä. Täällä on jotain jäniksiä. Täältä maasta tulee. Okei, eli täältä. Vedetään tätä sivua pitkin. Tää on varmaan... En mä tiedä, onks väliä. Mennään vaikka täältä. Täällä on joku nouseva. Ei, kun tää on liikkuva seinä. Tää ei ollutkaan nouseva. Nää on nousevi, okei. Okay. Eli nyt lähti tää ihan alku. Täällä on jotkut nuijat näköjään. Ei. Suoraan päin. Ei vitsi. Ei, ja uudestaan. Oppiminen on kiva. Ei, mitä? Mikä tässä on tää hitboxi? Miksi mä menin läheltä? Ei, nyt mä... Ei oo saanut mennä niin lähelle. Ei, eikä. Otsaa. Okei, siitä ei pääse. Mä joudun mennä alusta. Tähän menikin pahaksi.
Okei, nytte. Nyt mennään kiekkiin. Nyt vielä. Ei! Pitihän se osua siihen viikaakin. Ei tästä pääse. Se on vaan pakko kiertää täältä alusta saakka näköjään. Jos mä nytte niinku... Okei, nyt ei nyt. Nyt mennään. Ei! Miten se nyt siihen vielä osu? Äkki nyt. Olisiko saanut jonkun checkpointi? Nyt, joo, hyvä. Se sai hyvän tömäsyn tuohon pepulle. Okei, nyt täältä. Eikä, äkki. Ei vitsi, oliks mä viimeinen? Se oli kyllä hilkulla. Okei. Jännää on. Katsotaan mikä tulee seuraavaksi. Tätä voisi jatkaa vaikka kuinka pitkään tätä peliä. Tää on niinku superhauskaa. Ottakaa, mä haen popcornit ja sipsit ja limut tähän. Rush hour, don't fall. Ai, tää on tää ruuhkaa auto juttu. Eli tässä pitää hyppää niinku rekasta toiseen. Pysy mahdollisimman pitkään tässä messissä. Mennään vaan suoraan tonne eteenpäin. Paitsi että nyt mä en mene enää. Siinä on niin pitkä toi. Mä menenkin täältä. Oh yes. Okei. Okay. Siit vissiin tippu. Riittävän moni näköjä. Okei. Okay. Noni. Katotaan. Mä yritän nyt kerää kuumeisesti näitä pisteitä. Mä en tiedä, tuleeko ne pisteet siis ainoastaan silleen, että voittaa tämän pelin vai riittääkö, että ihan vaan pelaa. Mä en ole nyt ihan varma tästä pelin systeemistä, mutta katotaan, pelaillaan ainakin. Avoid lasers. Okei, nyt lähtee. Go, hypätä. Ei, miksei hypänny? Se meni hyvin, mä kärveni elävältä. Se suoraan tuli päälle. Ei tää hypänny, tää space ei toiminut. Your rewards. Okei, katsotaan. Claim. Saiks mä nyt jotain? Okei, mä en vissiin saanut yhtään mitään, mutta en mä tiedä, että tässä vissiin pitää voittaa, että tästä saa pisteitä tai sitten ihan ostaa niitä jemejä rahalla tai näin, mutta hetkinen, mitäs tässä pitää? Eli tarvitsis nyt ainakin 10. Mikä tää on? Random skin. Saaks mä täältä jonkun? Kokeillaan. Lucky spin. Tästä tulee nyt joku skini. Tästä on pakko tulla nyt. Tai sit sieltä tulee gemejä. Katotaan. Eikä. Ei osunut legendaariseen. Sieltä tuli common swimmer bea. Ei se mitään. Hyvä. Nyt saatiin uusi skini ainakin. Mä en ehkä enää niin noobi tässä pelissä, kun mulla on sentään joku toinen skini mukana. Okei, eli nyt mulla on täällä uimari. Okei, mä luulen, että mä aloin lopettele tähän tätä videota. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon. Ja jos haluaisit, että mä pelaan tätä lisää, niin kirjoita ihmeessä kommenttiboksiin. Mä vaihan vielä täältä muuten emoten. Mä vaihan täältä vaikka ton hahaan tohon Good Gamin tilalle. Ei muuta kuin moikkaa!